Olgan erikoisoperaatio on talk show Ukrainan sodasta. Vaihtuvia vieraita omilla tositarinoilla paikan päältä. Uhreja, sotilaita ja paljon muita hirveiden tapahtumien keskeltä tulleita. Ukrainan kansainvälinen legioona perustettiin presidentti Zelenskin aloitteesta 27. helmikuuta 2022 lukuisten ulkomaalaisten ilmoitusten vuoksi. Viime vuoden keväällä yli 20 000 vapaaehtoista ilmoittautuvat auttamaan Ukrainaa sodassa. 30.1.2023 päivitettyjen tilastojen mukaan 137 on jo menehtynyt ja tarkempia lukuja ei todellakaan voi sanoa. Yksi vapaaehtoisista oli 34-vuotias Harri Väisänen, joka on tänään meidän studiossa. Moikka Harri ja kiitos todella paljon, että tulit tähän. Kiitos. Ainakin Kiitos. Mun puolesta todella mielenkiintoiseen keskusteluun. Kyllä. Kiitos paljon. Yksi niistä, joka on sodan alusta itse ilmoittautunut vapaaehtoiseksi. Itse päätit lähteä auttamaan ukrainalaisia tässä sodassa. Muistatko se hetken, jolloin päätit, jolloin ajattelit, että nyt on lähdettävä, nyt mun on oltava mukana tässä? No en mä välttämättä sitä niin kuin ihan täyttä sitä hetkeä muista tasan tarkkaan, mutta se ajatus on kypsynyt siinä niiden avustusreissujen. Sodan alusta me tehtiin niin kuin avustusreissuja, mutta se, että tarttunut aseeseen, niin se on kypsynyt hyvin monen reissun aikana. Se on yleisin kysymys, mitä kaikki haluaa tietää, että miksi tai niin kuin, että mitä silloin tapahtui, mutta se on ehkä kypsynyt siitä, kun on nähnyt ihmisten hädän ja sen siviilien kärsimyksen ja sen kaiken tuhon siinä reissun aikana, niin se on yleisin syy varmaan semmoinen, että niin, sille. Missä kävitte avustamassa? Et silloin, oliko se niinku tyyli ensimmäiset päivät heti sodan jälkeen ja miten, niinku, missä oliko sinulla esim. Autoa, omaa varaa, rahaa lähteä auttaa? Mikä siinä oli? Mikä oli se kynnys, että nyt, hei? Ei, se me vietiin silloin Kattilahallille, oli tuotu se keräyspiste, mihin sai viedä ja niitä alkoi sitten tulla pilvin pimeä sinne sun tänne. Ja me vietiin silloin Kattilahallille ja mun lähti silloin kavereita aika alussa, se olisiko ollut jotain maaliskuun alkuun joku ensimmäiset lähti sotimaan sinne ja tehtiin paljon muonapakkauksia ja kerättiin sitten kavereilta, jotka harrastaa ammuntaa ja on tietynlaisissa turva-alan hommissa töissä, niin niiltä sitten saatiin vanhoja liivejä ja se oli sitä aikaa, että niin melkein kaikki vähäkään puukkoa kovemmat pysäytykset kestävät liivit kelpas niille, niin kerättiin semmoista tavaraa ja sitten me saatiin silloin ensimmäiseen reissuun saatiin autolainaksi. Siellä oli joku pariskunta käynyt hakemaan jonkun tuttava perheen pois ja ne oli ostanut sitten niin kuin pakettiauton, mutta ne oli, ettei he niin kuin sitä tarvii, että sen ihmeen mitään siviilissä, että ottakaa se ja sillä autolla me käytiin tosi paljon niin kuin reissuja, että se oikeastaan aina kun me tultiin takas, niin se auto lähti taas jonkun toisen avustusporukan mukaan. Mutta sul ei ollut sukulaisia tuttuja siellä, että tavallaan niin kuin ennen 24. helmikuuta vuosi sitten, kun sota alkoi, niin sitä ennen Ukraina on kuitenkin tuhansia kilometrejä täältä. Onko sun ollut mitään niin kuin yhteyttä siihen? On itse asiassa, on sitäkin, että mä oon itse puoliksi eestiläinen, mulla on äiti eestiläinen. Ja toisen maailmansodan aikaa meillä taas isovanhemmat on lähtenyt Ukrainaan Odessaan aikanaan ja sitten siinä tietyn ajan jälkeen tullut takaisin Eestiin. Että sillä jonkunnäköinen pieni kontakti on sinne, mutta ei ole sen isompaa, että olisi jotain sukulaisia. Okei, mielenkiintoista. Ja paljon itse asiassa kavereita on ukrainalaisia jonkun verran. No niin. Millä asenteella, että niinku, silloin kun sä päätit, että okei, nyt en ole pelkästään viemässä avustusta ja hakemassa ihmisiä sieltä, että nyt lähden sotimaan, niin mikä oli se asenne tavallaan? Jännittiinkö, pelattiinko, niinku, siis, mitä sulla oli mielessä silloin, että niinku, mikä oli se työntö tavallaan? Niin, se on just ne siviilit ehkä, tai se oikeasti se, mikä siellä niin kuin näkee, ja sä voit ajatteli sille, että siellä alkoi olla jo niin kuin porukkaa siellä sun täällä, kavereita ja vähän semmosia puoltuttuja ukkoja sotimassa siellä jo, ja siinä niinku ehkä se niinku sieltä sun täältä tuli
vähän jo pyyntö, että miltä kuulostaisi. Ja sä vähän niin kuin tiesit jo, mihin niin, kyllä se jollain tavalla niin kuin jossain vaiheessa, mutta ei se ihmismieli on ehkä sellainen, että sä ajattelet silleen, että sulle ei käy siellä mitään. Joo, että se on niin kuin, meet hyvällä hurmiolla sinne. Mutta joo, se oli helppo laskeutuminen itselle silleen, että siellä oli jo paljon porukkaa ja siellä oli jo joukkojen verran ukkoja kenen kanssa treenailtiin ja että se ensimmäinen reissu oli vähän enemmänkin semmoinen just treenaamista ja ukkoihin tutustumista ja haistelua ja semmoista siihen touhuun tottumista. Miten tämä koko prosessi toimii, että niin sä sait sen ajatuksen, että nyt mä saan ajatuksen, että mä haluan lähteä. Pitääkö mulla olla joku koulutus sitä ennen? Pitääkö mun niin ennen lähtöä sinne olla valmis johonkin? Vai miten niin tapahtuu? Sä saavuit Ukrainan rajalle. Mitä sitten? Mä oon vapaaehtoisena täällä. Ottakaa. Miten tämä? Niin, sinnehän meni paljon, varsinkin silloin kun Legiona laitettiin pystyyn, kansainvälinen Legiona, että sehän aika nopeasti siinä tuli mutta niin se on, sit se osa meni ihan rajalle ja sieltä etti sen väylän mennä sinne jonnekin Legionan koulutuskeskukseen. Joo. Mutta itselle se, niin kuin mä sanoin, se oli helppo mennä, koska oli jo kaverit, että moni mut kyseleekin, että miten mä voin mennä sinne, mutta mä sanon kaikille, että jos sä haluat oikeasti mennä sotimaan, niin kyllä sun niin kuin pitää itse sit löytää se tie sinne, että mä en ikinä just rekrytoi ketään. Mikä oli tavallaan se odotus ja sitten se niin kuin todellisuus? Oliko se todellisuus karumpaa? Olitko se jotenkin henkisesti valmis siihen, mitä sä näit? Olitko järkyttynyt? Niin kuin, mitä tuli vastaan silloin, kun sä olit jo paikan päällä? Niin, se on monen asian summa, mutta joo, kyllä se, jos puhutaan niin kuin ensimmäisestä vasta vaikka granaattikeskityksestä tai jostain semmosesta, niin siihen nyt ei tietenkään kukaan voi olla valmis, että sitä sä mietit, että miten sun pää kestää ja mitä siinä niin kuin toimii, että miten sun oma pää niin kuin lähtee siinä toimimaan. Mutta sen jälkeen kun sen pääsi niin kuin yli siitä, niin huomasi, että oma pää kestää ja oikeastaan meidän joukkoja ketään ei ollut semmoinen, kenelle ei olisi kestänyt se nuppi siinä. Ties silleen, että on hyvässä porukassa sitten. Joo. Se on niin kuin lähinnä se henkinen puoli. Tai niin, se on ehkä se on niin kuin tärkein on se henkinen puoli, että siellä on paljon jätkiä, kenelle ei ole minkäännäköistä sotilaallista koulutusta, jotka tulee sinne, mutta se, että sitten että ymmärtää sen, että sä oikeasti voit kuolla siellä ja niin. Näkeekö selkeästi esimerkiksi amatöörejä, eli ennen viime vuoden helmikuuta siviilejä, poikia, miehiä, jotka on vapaaehtoisena tai joutunut ihan miten tahansa, on ollut siellä paikan päällä verrattuna sitten teihin joilla on ollut koulutusta sekä ukrainalaisia että suomalaisia, että niin kuin, näkyykö selkeästi se ero vai toimiiko jotenkin sit paikan päällä koulutus tarpeeksi hyvin tehokkaasti? Kyllä varmaan tänä päivänä, mutta kyllä se Legiona oli ainakin semmoinen paikka, että mihin suositeltiin tai ainakin siinä sopparissa kysytään kaikki, että onko taustaa ja tällaista. Että ehkä siihen moni huijaakin sitten omaa niin kuin ase- tai varusmiestaustaa. Että siellä tosi paljon näkee, silloin Kupianskissa siellä näkyy semmosia poikia tai nuoria miehiä ja vähän vanhempiakin miehiä, että meidän safe houselle, että sitä porukkaa niin kuin tuli ja meni siinä edestakas, niin kyllä siellä niin kuin välillä jotkut, itse oli jonkun verran siihen paukkeeseen granaatteihin tottunut ja vähän kuuli, että kumpi on meidän ja kumpi on sitten venäläisten granaatti tai mitä ne nyt sitä ampukaan. Miten sellaisen erottaa? Miten ne on äänet ja sitten sä kuulet granaatista, että meneekö se vähän niin kuin susta yli vai tuleeko se sitten vähän lähemmäs, mutta se on semmoista jännä, hauskaa. Siihen tottuu. Onko tämä muuten totta? Mä oon kuullut, että jos on tulossa sinun päin, niin se et välttämättä kovaa ääntä edes kuule. Vai onko se vaan huhuu? Ei, kyllä granaatin kuulee, siitä tulee semmoinen vihellys tai semmoinen ujellus. Se tulee
se tulee, sen sinänsä kuulee, mutta ei nyt välttämättä mitään ihan kunnon ohjusta. Kyllä mä luulen, että sit, kun se pauke kuuluu, niin kyllä sitten peliohi sun osalta, mutta joo. Miten te kommunikoitte siellä keskenään? Että niin kuitenkin ihan omasta kokemuksesta tiedän, että ukrainalaisilla on esimerkiksi aika heikko englannin kielen taso, niin miten jotain viittomakieltä, että niin miten ihan siellä niin paikallisten poikien kanssa? Joo, niin vielä palataan tuohon silleen, että se pelko näkyi niin kuin monessa, kun sitä porukkaa sinne tuli. Niin kuin Ukrainan armeija on mun käsityksen mukaan niin kova tunku, että kun moni avustusporukankin tyyppi sanoo, että ja mitä ajatteli itsekin alussa, että mitä helvettiä, että täällähän on niin kuin niin kuin ikäisiä ukkoja pyörii täällä Kiovassa ja joka puolelle, että miksi te ette ole tuolla niin kuin sotimassa. Mutta siinä on niin kova tunku Ukrainan armeija, että ne ei pysty aseistamaan todennäköisesti kaikki, ketkä sinne haluaa lähteä. Niin, joo, niitä poikia ja tommosia nuoria miehiä, että se niinku huomasi, että ne on niinku ihan ensimmäistä kertaa jossain etulinjassa, että se niinku tosi pelokkaita ihmisiäkin tulee vastaan ja se on tosi surullista sille, että legionalaiset nyt voi purkaa sen sopimuksen milloin vaan, mutta sitten siinäkin tiesi, että mihin jätkät on niin sanotusti menossa, että ne aina siihen keräsi sitä porukkaa ja siitä tuli joku auto hakea ja jätki vaan lavalle ja eteenpäin. Niin, joo. Niin, et tuleeko sitten tavallaan, jos legionalaiset lähtee pois, niin tuodaanko tilalle esimerkiksi ihan vaan niin kuin Ukrainan poikia vai miten nämä? Joo, se Ukraina ja legiona sitten taistelee tietenkin yhdessä että se on just, että joukkueessa on kyllä aina joku, joka puhuu venäjää tai ukrainaa, että ne on ehkä sitten ne, jotka eniten sitä kommunikoi, mutta sitten niinku ryhmän ja tuommoisen porukan kanssa englannilla mennään. Niinku tavallaan periaatteessa erikseen. Joo, kyllä. Ei silleen kommunikoida niinku Ukrainan kanssa. Mielenkiintoista. Et kaiken näköistä on siellä kielitasoa, kun sieltä tosissaan tulee pitkin maailmaa. Meilläkin taisi olla 11 vai 12 eri kansalaisuutta siinä. Niin se on välillä mielenkiintoista, kun jotkut hyvä, kun tietää oikein ja vasemman englanniksi, että sit se on. Sillä pärjää. Kyllä siellä pärjää. Sä oot ollut myös Harkovassa, jos mä oikein muistan. Joo. Eiks niin? Harkova on ihan täysin venäjän kielen kaupunki ja on aina ollut. Niin oot sä itse huomannut, onko tullut vastaan mitä kielisyrjintää? Mä en tiedä, miten paljon sä niin erotat ukrainan ja venäjän kielen. En itse asiassa saada. Mutta ootko niin törmännyt, ootko kuullut jotain mielipiteitä tuosta niin paikallista? Oot sä niin tavallaan itse kokenut? Ihan varmasti olet ollut ukrainalaisten sotilaiden kanssa tekemisissä, jotka on just nimenomaan käyttämässä eri kieliä keskenään. Näkyykö se jotenkin ei ukrainalaiselle? Niin, en mä usko, en mä ainakaan huomannut sellaista, että siellä tosissaan niin kuin osa puhuu venäjää ja että ei se ainakaan mitään sellaista, niin kuin jos kielisyrjintää tai sellaista ajatellaan, niin ei ole en mä huomannut kyllä. Joo. Näkyykö paljon vaurioita siellä Harkovassa? Miltä se oli? Joo, no en mä tiedä, onko se Harkova ei välttämättä ollut, että me oltiin aika pitkään sitten, tultiin niin kuin se ja Harkova oli jo vallotettu aikoja sitten takaisin niin sanotusti, mutta kyllä ne on niin isoja kaupunkeja kuin Harkovakin esimerkiksi, että kyllä sä näet siellä niin kuin on tulitettu tai niin kuin pommitettu taloja, mutta se ei ole niin sellainen ehkä, se ei iske niin pahasti silmiin kuin sitten esimerkiksi kun sä menet niihin pikkukaupunkeihin, jotka on ihan täysin niin kuin tuhottu se Kubianski, ettei se ihan hirveästi, se oli taas sellainen, että siellä oli sitä rojua ja niin kuin kaikkea mahdollista, että se oli tosi paljon ottanut vaurioon ja sitten tietenkin ne pienemmät kylät siellä laitamilla, että siellä on paljon. Se pistit meille, me voitaisiin ottaa tässä välissä, pistit meille jonkun verran matskua tulemaan, niin oliko tämä just nimenomaan sitä Kupianskia? Joo. Tämähän on ihan hirveä, että tässä on niinku selkeästi kauppoja. Eikö tämä ole bensa-asema tuossa ohi menneen? Onko siviiliä? No sinne on, siellä on kyllä paljon. Mä en tiedä näkyykö tästä vai
tässä videossa näkyykö siinä 2 pikkukundia, olisiko se tämä video, istuu siinä bussipysäkille. Että kyllä se niin kuin näkyy kaiken näköistä. Toihan on ihan hirveetä. Kauppakeskukset ja talot ja ihmiset silti. Joo, tossa niin ne istuu jo. No. Bussia odottamassa. Joo, hirveetä. Miltä tuntuu? Tähän ihan hullua. Eli samaan aikaan käytte shoppailemaan ruokia, mutta silti on myöskin tollaista, että ruokaa voi valmistaa jossain rappukäytävässä. Joo, toi on, niin kuin tässäkin kuvassa huomaa, toi on Harkovassa semmoinen ostoskeskus, niin ei sieltä silleen niin kuin puutu mitään, että siellä kyllä kaikkea oikeasti niin kuin Ukrainasta löytyy, ettei siinä niin kuin, onhan se mielenkiintoista, kyllä sitä vähän porukka myös kattelee silleen ja ne ei nyt silleen pahalla tietenkään kato, mutta ehkä ne katsoo, ettei puhu Venäjää tai Ukrainaa, niin että ketä sukkoina niin täällä on pyörimässä. Ja sitten tämä kuva itse asiassa meidän joukkueenjohtaja ja sitten varajohtaja, ne oli tehtävällä, niin ne oli löytänyt sieniä ja perunoita ja porkkanoita, niin siinä putsataan niitä ja tehdään sitten jotain ruokaa niistä. Mutta sitten rappukäytävällä, että joo, tai niin kuin lähinnä tuossa varmaan putsataan, mutta kyllä se vähän siellä sun täällä. Tuossakin niin kuin varmaan toi piha on aika täynnä porukkaa ja rapuympäristöt on, ja tuossa vieressä on meidän missä me niin sanotusti jokunen yö majoituttiin silloin, että siellä ei ole mitään kaasuja aluksi ollut eikä mitään juoksevaa vettä. Että tolleen me oikeastaan kokkailtiin ja sitten, tai mitä kokkailtiin, että itse nyt ei, tai harva siellä oikeasti söi, että en mä tiedä ihmistä, joka hirveän ruokahalusia oli, että meillä oli noita taistelu tai niin kuin muonapakkauksia, niin ei sitä ihan hirveästi tullut syötyä, ehkä kerran päivässä. Toskin näkyy aika itse asiassa varmaan vähän turvonnut, että siellä lähti se 15-16 kiloa itselläkin painoa pois. Vaikuttaako siihen stressipaineet vai se, että ei ole esimerkiksi aikaa syödä vai kaikki niin kokonaisuudessaan? Niin, onhan siellä niin kuin aikaa, mutta ei siellä semmoista nälän tunnetta ainakaan itsellä ole eikä monella muullakaan. Että se on sitten... Mut jaksoi menemään silti? Joo, kyllä se on, niin se on. Tää on, en ole varma, että onko tämä nyt sama rappukäytävä, mutta tämä hirveästi kiinnosti, että ymmärrätkö mä oikein, että tässä on siviili-ihminen? Joo, se on itse asiassa kuoli tosta. Ei tossa hirveän varmaan montaa tuntia mennyt, kun se itse asiassa menehtyi toi mukava mummo, se äskeinen mansikka vai mikä, oliko se mansikkakattila siinä, niin hän toi aina meille just keittoa siinä, ja siinä on itse asiassa kaveri Skyler, joka kans on nyt kuollut ja Skylerin kanssa me oltiin tossa olisiko ollut viikon verran ja toi mukava mumma se aina toi meille tosissaan sitä keittoa ja se yritti aina meille ukrainaksi jotain puhua, mutta ei Skyler oli jenkki, niin ei ymmärretty kumpikaan yhtään mitään, niin sit se ottaa tosta valkoisesta seinästä käteen niinku kalkkiin vai miksi se nyt sanotaan ja se niinku kirjoitti meille tuohon seinään, että niinku, et me ymmärrettäisiin silloin paremmin kun se kirjoittaa meille ukrainaksi, mutta joo, mukava mummo oli ja joo, se on ihan hirveetä. Kuoli clusterpommi-iskussa, siinä meni 3 vai 4 ukrainalaista sotilasta siinä. Se on niinku tosta mennään tonne talosta oikealle ja tuossa on niinku välissä tie ja omakotitaloalueet alkaa siitä, että nämä oli semmoisia pitkiä kerrostaloja ja se asui siellä niinku tuo ylhäällä oikealla omakotitalossa, niin se sai suoraan iskun ja kuoli siihen kyllä. Miltä ne ihmiset, jotka asuu siellä tällä hetkellä, miltä ne vaikuttaa? Vaikuttaako niiden elämä ihan tavallaan, näkyykö ihmisissä, että sota on menossa? Muuta kuin se, että ne on yrittämässä totta kai auttaa maanteita ja muuta, mutta siis ei ole sähköä, ei ole vettä, siis on
tavallaan vaarallisuus? Niin, mä luulen, että ihminen tottuu tuommoiseen tilanteeseen aika nopeasti. Siinä kun itse ja muut menee jotenkin suojaan niin kuin porukka tulee, niin nämä just kyseiset mummot ja paljon niin kuin siviilejä, ne vaan niin kuin kävelee siellä. Et ne on vähän semmoisia zombiolosia. Jatkaa sitä elämää, mikä joo, on. se niinku vaikka tulee niinku keskitystä ja sä kuulet se, että se tuohon ihan niinku lähelle tulee, että tuohonkin niinku 50 metrin päähän uppos suohon ohjus, että siellä on siellä täällä niinku, ja sä niinku näet vaikka tuossa talon reunustalla tulee granaatti johonkin vaikka 100 metrin päähän ja se porukka vaan kävelee siellä ihan normaalisti ja kiroilee. Että se on tosi rajun näköistä, että mä en tiedä mikä ihmismielelle siinä jossain vaiheessa tulee, joku puolustusmekanismi niin semmoinen, että se on sisällä. kyllä niinku, että onko ne sinne silleen, että joo. hyväksynyt jo se, että tämän kaiken kesken. Joo, siinä on joo. Onko nämä jotain siviilitaloja vai? Joo, kyllä. Ihan. Joo, sotilasyksikköä, mihin tähdätään. Joo. Jotain paikallisia. Siinä on joo. Miten muuten paikalliset vastaanotti teitä? Niinku, tavallaan tuutte Ukrainan joukkojen mukaan sinne. Oliko enemmän sellaista, että pelastajat saapuu paikan päälle vai oliko sitä niinku millaista vastaanottoa? Pelastajina vai ehkä enemmän sellaista, että no voi hitto? Ehkä kuitenkin pelastajana. Ei siellä sellaista, niin kuin tässä on tää rouvaan kanssa mukava, ne aina kans, se oli aamuisin niin kuin teki kaikille teetä tai keitti teetä ja se oli sen niin kuin suuri kohokohta aina päivällä niin kuin toivottaa, kun porukkaa lähti tehtäville, niin se aina halasi ja itki tosi paljon aina joka aamu, että ei varmaan sillekään helppo ollut. Ja mutta joo, hyvin ne otti. Joo. Hyvin otti vastaan, että tässä on kans sotakavereita. Siinä on merijalkaväestä joo. Vähän kuvaa ja menikö pitkään tavallaan, onko tottuu se oikea sana, mutta tavallaan hyväksyy sen, että sotakavereita menehtyy? Tavallaan pystyykö siihen tottumaan missään vaiheessa? Ottaako sen jotenkin jo itsestäänselvyytenä vai onko se joka kerta sellainen rankka? Niin kuin, mitenköhän se sanoisi? Joo, mä ymmärrän mitä sä tarkoitat, mutta se ei tunnu silleen samalla lailla, että vaikka nyt joku kaveri kuolisi vaikka täällä, niin ei se silleen. Koska se kuuluu asiaan. Se kuuluu asiaan ja on niinku, että riippuu sitten kenen kanssa oot ja jotkut on tietenkin vähän läheisempiä ja jotkut on vähän sitten etäisempiä tai silleen, että ei välttämättä tunnu niin pahalta. Kyllä ne totta kai mielessä, varsinkin täällä kotona nyt enemmän pyörii mielessä ja joo. Kyllä se pahalta tietenkin tuntuu. Totta kai. Sä oot Suomessa saanut ton asevoimakoulutuksen. Oliko se millä tavalla niin kuin hyödyksi siellä ja näit sä paljon eroja tavallaan niin kuin siellä pääset sitten taas niin kuin saadusta koulutukselta? Niin kuin, tai pystytkö, oliko sulla niin kuin kokemusta, pystytkö niin kuin vertailemaan yhtään? Joo, kyllä se, no mä oon sen verran kauan aikaa käynyt varusmiespalveluksen, niin se, totta kai siitä on niin kuin hyötyä ja on tietynlainen niin kuin, tai isokin hyöty tietenkin, että sitten tässä on itse asiassa tämä alempi, niin se kävi meidän kanssa tuossa metsässä treenaa, että se, tietyt asiat tehtiin eri lailla, mutta kyllä ne niin kuin suunnilleen aika sama niin kuin näillä merijalkaväukoilla, että siellä oli just paljon eri yksiköistä tullut. Sitä kasattiin niitä porukoita tohon nippuun, niin siellä oli sitten jotkut ollut jo niin kuin pitkän ajan sotilaita ja ammattisotilaita, että
kyllä siellä niin kuin sen eron näki, että jollekin jouduttiin niin kuin näyttää, miten joku rynnäkkökivääri kasataan ja puretaan ja puhdistetaan ja ihan semmoisia perusasioita, mutta joo, kyllä se ero on niin kuin monella, mutta se, niin kuin se tärkein on varmasti se, että siellä pää kestää ja tiedätkö silleen, totta kai toiminta on. Mutta ei sillä varmaan toiminnalla eikä voimallakaan ei olisi hirveän paljon hyötyä, jos pää ei kestä, jos sä niin sitä just, että ei se jos sä nuppi hajoaa siellä, niin ei se sitten kyllä tee sillä mitään. Että. Ukrainaa kun tuetaan tosi paljon aseellisesti, siis ympäri maailmaa niin kun lähtee sinne avustusta, näkeekö sen siellä rintamalla? Onko puutetta esimerkiksi, lähteekö johonkin tiettyihin pisteisiin, missä tarvitaan esimerkiksi eniten avustusta? Näit sä itse niin sitä siellä? Tarvitaanko siellä enemmän apua? Joo, kyllä se ehkä ajoneuvot on ainakin niin kuin Legionalle. Silleen meillä oli niin kuin tää nyt on aikaa, missä meillä on noin AK:t, mutta Legionassa meillä oli sitten jenkkien aseet suurimmaksi osaksi, että kyllä niin kuin sitä aseapua sinne tulee ja kyllä sen niin kuin näkee siellä ja jos sille omasta kokemuksesta just ja mitä tällä hetkellä niin kuin vaikka meidän tämänhetkinen yksikkö tarvii, niin on niin kuin kunnon autoja, millä sä pääset liikkuu. Siellä on kuitenkin tosi hankala maasto, niin se on ikävä mennä jollain normaaliin pakettiautoon sinne ja jäädä jumiin ja mahdollisesti kuolee sen takia siihen johonkin keskitykseen, että sä oot siinä jumissa ja et pääse liikkeelle. Niin. Et se on niinku se suurin pula tavallaan tällä hetkellä. Varmaan ja sitten niinku raskaammat aseet ja tämmöiset, mutta ainakin oman kokemuksen mukaan Legionalla on ihan hyvin aseita. Joo. Mielenkiintoista. Ei ainakaan itselle tulisi mieleen, että autot on ehkä. Se kuitenkin on tosi paljon kuuluu, että sinne viedään aika paljon autoja. Mutta se on ehkä semmoinen, mitä sitten, koska ne ei ole sitten Legionassa välttämättä mitään ihan niinku sotilastarkoitukseen tarvittavia autoja, niin meilläkin niinku sitä autoa vähän joku polttaa kytkimeen tai jotain, niin se on tosi iso määrä, mitä niinku menee sille, että koko ajan joku auto hajoaa tai siinä on joku vika tai jotain, että sinne tarvitsisi semmoisia maastokelpoisia vähän parempia autoja ehkä, niin se on. Musta sä oot nähnyt aika paljon ja kokenut aika paljon ihan varmasti. Ja muistatko pelottavimman hetken ja ihan miten henkisesti, fyysisesti, joka on tapahtunut lähellä? Tai muuten vaan pelkästään ajatus siitä, että joku voi tapahtua. Et muistatko, oliko sinulla sellaista? Ei, no se on just se ensimmäinen, ehkä se granaattikeskitykset ja tietenkin mitä sinne tuli niihin kyliin ja tämmöisiä, mutta ei se kaikkea tottuu aika nopeasti. Niin se tavallaan olet valmis siihen, että joku tapahtuu. Niin, mutta sitten se on se siviili, mulle henkilökohtaisesti ja on, mitä monelle monen kaverin kanssa puhun, niin se on se siviilien kärsimys, se on se pahin. Se on, koska sä näet ihmisistä oikeasti se hädän ja semmoisen, ei se, että sä näe sitä sun tappelukavereista tai muista silleen, että ne on hyvällä asialla kuitenkin siellä, mutta se, että se paniikki ja se tuho ja semmoinen, että sulla ei välttämättä ole enää mitään tässä elämässä ja puolet sukulaiset vaikka kuollut ja näin päin pois, niin se on se pahin. Se on se pahin, että mitä miettii vieläkin tänä päivänä. Ja sieltä onneksi on joidenkin siviilien kanne on halunnut antaa numerot ja tälleen vaikka omien lapsien yhteystiedot, että ilmoitelkaa aina välille, että olette hengissä ja kaikki hyvin, niin ollaan toivotettu hyvät joulut ja välillä ne kyselee, että miten menee ja tulee semmoista kivaa viestiä, että varmasti on moneen paikkaan tervetullut, kun sota loppuu. Antoiko se enemmän sellaista surua siinä hetkessä, kun sä olit siellä, vai antoiko se enemmän ehkä voimaa taistella? Tai kyllä se voimaa antaa enemmän. Kyllä se huomaat ehkä sen, tai huomaat sen, että sinun tarvitaan tavallaan nyt niin, ja se, että on vapautettu taas yksi kylä tai joku, että ne on niin sanotusti turvassa, että
Joo. Se on. Te kun kävitte siellä Kupianskissa, oliko se nyt 27. syyskuuta, kun se oli vapautettu, jos oikein muistaa, mutta se on aika pitkään ollut venäläisten alla. Miltä se näytti? Onko paikka edes niinku olemassa? Miltä niinku venäläisten jälkeen? On se silleen olemassa, mutta on se tuhoutunut, niin kuin oli. En tiedä nyt, mutta kyllä se, niin kuin, se on vaikea selittää. Siellä se on tuhoa ja sitä romua ja kaikkea niin kuin on. Se on semmoinen kaos. Kaoshan se on. Että kyllä sitten paljon, että senkin huomaa, että niin kuin ihmiset auttaa siellä tosi paljon tai niin kuin, että selkeästi niin kuin, oli vaikka, no esimerkkinä vaikka rengasliike tai joku, että siellä niin kuin yötä päivää painettiin niitä renkaita ja niin kuin etittiin just autoihin, että mekin niihin omiin autoihin sieltä käytiin hakemaan niitä renkaita vähän väliin autoihin, että ne oli just sellainen, tiedätkö, miten se nyt sanotaan, avuliaita siinä, että ihan kuka vaan sinne tuli, niin se niinku sieltä jaettiin, että en mä usko, että niinku, tiedätkö, rahaa sillä alkoi tekemään, että kyllä se niinku tuommoisen hädän keskellä kyllä semmoinen yhteisöllisyys selkeästi näkyy siellä. Niin, että kuitenkin näki sen, että niinku siviilit paikallisetkin niinku tavalla tiivistyy ja yrittää mahdollisimman niinku paljon auttaa. Todella järkyttäviä tarinoita. Kyllä. Siis monet kertoo, mitä on niinku katsonut asioita ja lukenut juttuja, niin kun tulee tavallaan sieltä tänne, palaa tavalliseen niinku arkielämään, mistä sä oot lähtenytkin. Ensinnäkin, että niinku, miltä tää on tuntunut? Otit sä niinku helpotuksena silleen, että niinku, nyt on kotona, nyt on turvassa, nyt on kaikki hyvin. Ja oot sä ajatellut yhtään, että olisiko vetoa sinne takaisinpäin kuin niinku itsellä? Niin, kyllähän sinne vetää joku se on no, jos ei ole vaikka se kotiinpaluu, että se oli ihan suht helppo, ettei se saa olla paljon perheenkaan ja kyllä välillä ajatuksia, kaiken näköisiä ajatuksia ja välillä jotain unia tulee, mutta ei ole mitään sen ihmeempää, että se olisi ollut jotenkin vaikeaa, että on kuitenkin perhe ja ystävät ja jonkunnäköinen elämät niin kuin täällä niin se oli ehkä itselle helppo ja sitten tänne tuli myös samaan aikaan muita taistelijoita, niin se on, ja sitten on noita ryhmiä, missä me käydään, keskustellaan ja nähdään. Ja onko sinulla sellaista niin sanotusta riippuvuutta uutisista, että sä haluat tietää? Että ei ole itse asiassa. Ei. No niin. Mä luen pääpiirteittäin silleen uutiset ja että jos siellä nyt jotain tapahtuu, varsinkin nyt siellä ei tapahdu oikeastaan mitään, että kaikki seisoo, niin ei tule silleen. Ja sitten välillä tuntuu, että tulee just semmoinen överit, niin sitten mä laitan niinku enemmän se just kiinnostaa sitten, miten jätkillä siellä menee ja suomalaisilla taistelijoilla, että on noita ryhmiä, niin siellä sitten höpötellään ja vaihdetaan kuulumisia ja sieltä sitten yleensä kantautuu tietoa hyvässä ja pahassa, että mitä on tapahtunut. Niin. Eihän varmasti, jos siellä päässä on ihmisiä, niin, tai siis kun siellä päässä on ihmisiä, niin hän varmastikin tarvitsee niinku kannustusta täältä päin, että niinku kyllä. henkistä tukea. Luuletko sä, että niinku, ihminen, joka lähtee sinne, kaipaisi henkistä valmistelua? Sieltä pois tullessa vai sinne mennessä? Sinne mennessä. En mä tiedä, voiko tuommoiseen niinku valmistautua mihinkään. Ehkä se, että sun pitää sit olla se sinut sen kanssa, että sä oikeasti kuolet siellä, niin se ehkä on semmoinen, että se monelle se tuntuu olevan semmoinen, haetaan jotain super tai jotain sotasankarin rooli, että jos ne on niinku tai niinku lähtökohdat, että miksi haluat sinne mennä, niin se on sitten ehkä väärä paikka, että siellä on tosi surullisia kohtaloita on ollut, että sä et välttämättä ketään vihollista ikinä tuu näkeekään ennen kuin sä oot jo kuollut granaattiin johonkin. Ja se, että sä voit taistella se jonkun pienen pellon takia tai jonkun suuremman, ettei ehkä se on se tärkeä, että sä valmistaudut siihen, että sä et tule enää sieltä takaisin. Se on se varmasti tärkein ja kyllä.
Sitten kun tulee tänne takaisin, niin mitäs luulet, joku just kuntoutus ihan varmasti olisi hyödyksi? Joo, oishan se. Että kyllä sä, no mä en ole itse käynyt terapiassa, jotkut käy, että meillä olisi mahdollista käydä terapiassa, mutta ei ole vielä, että kyllä se kannattaa, totta kai se kannattaa, kun se ei tiedä milloin jotkut oireet tulee, nehän voi iskeä niin, täältä vuosien päästä tai milloin, että kyllä noin kannattaisi puhua jonkunkaan läpi ja käydä vähän katsoa, että miten se pääkopa jaksaa. Ja muutenkin pitäisi kyllä käydä vähän katsoa. Joka ikisen meistä niin. Okei. Kuten mainitsit, että sulla on ystäviä siellä päässä ja pidätte yhteyttä, niin onko tällä hetkellä siellä paljon suomalaisia? Ei nyt mitään tarkkoja lukuja sanoa, mutta siis suht. Kyllä siellä koko ajan tuntuu menevän ja osa palaa lomilta, mutta en tosissaan ei ole silleen tarkkaa. Mä aina sanon varmaan 10 ja 100 välillä. Joo. Siihen se tippuu. Sitten on ihmisiä, joita ei tietenkään tunneta siellä, jotka voi olla silleen, jotka on sitten vähän paremmissa hommissa ehkä siellä. Joo. Tosi mielenkiintoista. Pidät sä ukrainalaisia sotilaisia yhteyttä? Vai onko ne enemmän jotkut siviilit just nimenomaan kuin kerroit? Ei, kyllä siellä on itse asiassa siellä on hyviä persoonia niin sanotusti. On niinku, että kyllä siellä paljon hyvääkin on ja nimenomaan on tullut paljon tommosia ystäviä ukrainalaisia ja just jotka puhuu, että siellä aina tulee vastaan joku ja sitten ne kysyy aina, että eka ne tulee puhua tietenkin ukrainaa ja sä vastaat niille englanniksi ja vähän katsoo sitten, mistä päin sä oot, Suomesta. Ja sitten se on yleensä semmoinen niinku jäärikkoja ja sen jälkeen niinku ollaan vaihdeltu numeroita osan porukakaan. Et kyllä sielläkin niinku kymmenkunta varmaan ihan ukrainalaista sotilasta ja muuta henkilökuntaa on sellaista, joiden kanssa ollaan aika paljon yhteydessä. Onko sinulta ikinä kysytty, että miksi sä oot täällä, että niinku, sä oot suomalainen? Joo, on hyvinkin usein. Kyllä ne aina kyselee, että miksi sä oot täällä ja sitten ne on niinku just tietää jonkun meidän talvisodat ja sitten ne on just silleen, että sit kun ollaan tää hoidettu, niin lähdetään hakemaan teidän maat takas. Se on ehkä yleinen semmonen, mutta joo, kyllä. Siellä on kans hauska oli tuossa merijalkaväessä, me sanottiin sitä pikkumyyksi, semmonen nainen se näyttikin pikkumyyt, se oli semmoinen tupsu täällä ja se oli itse asiassa tatuoinut tohon pikkumyy ja siinä oli joku pikkumyyn fraasi, se oli hauska että kyllä Suomi on niin sanotusti kartalla siellä. Joo, hyvä. Mitä tää niinku jäi merkitsemään sulle? Ja siis kun tää sota jatkuu, niin mikä tää on niinku sinussa, tämä sota? Miten se on? Mitä tää merkitsee sulle nyt? Kyllä se niin, toivotaan, tai kyllä Ukraina voittaa. Se on päivänselvä. Ei sielläkään kenelläkään ei ole sellaista vaihtoehtoa, etteikö tätä sotaa voitettaisi, mutta kyllä se tietenkin Ukrainan itsenäisyys ja se on se niin kuin itselle tärkeä, mikä varmaan ja kaikki pääsisi niin sanotusti turvallisesti kotiin ja niin, kyllä itse jatkaa oman joukkueen ja näiden avustamista ja katsotaan, en sano ikinä, ettenkö menisi takaisin, mutta nyt on sellainen vahva ajatus, että en tule menee, mutta ei ikinä tiedä, mitä tapahtuu. Ja jokainenhan voi auttaa just siinä, missä joo, kyllä ei se aseeseen tarttuminen ole se ainoa niin kuin kanava auttaa. Että kyllä ne ihmiset, jotka sieltä ihmisiä hakee pois ja tekee lahjoituksia ja niin kuin auttaa ihan pienessäkin määrin, niin kyllä ne on tosi tärkeitä nekin. Joo, varmasti. Oletko menossa Ukrainaan voiton jälkeen? Menet sä juhliin? Sä oot kuitenkin aika iso osa tästä. Kyllä. Oletko ajatellut, mihin sä meet ja mitä sä meet tekemään? En mä tiedä. Hyvä kysymys. Kyllä sinne varmasti tulee, ennen jopa rauhaakin, kyllä mä niin tässä muutaman kuukauden sisään lähden ainakin käymään siellä
moikkaa ukkoja ja viemään mahdollisesti tavaraa, mutta katsotaan. Mutta joo, ehdottomasti on niin kuin Ukraina on tullut tosi läheiseksi maaksi ja se on kaunis maa ja mukavia ihmisiä ja kyllä varmaan johonkin Kiovan siellä tuli aina istuttua tai kun oli jotain vapaata, niin kyllä se Kiova johonkin terassille mennään taas pelaa semmoista yhtä hauskaa peliä. Mahtavaa. Kiitos sulle todella paljon. Tämä on niin siis itselle jotenkin kiinnostava ja aika sydäntä lähellä keskustelua. Kiitos todella paljon ja suuri kiitos tästä kaikesta, mitä olet tehnyt. Kiitos. Tämä on ihan sairaan tärkeää ja kaikkea hyvää. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos paljon teille, että olette ollut täällä meidän kanssa mukaan ja toivottavasti nähdään seuraavassa jaksossa. Seuraava jakso on nimittäin tulossa pian. Muistakaa tilata kanavaa ja tykätkää tästä videosta.